jossakin näköjään. Enemy resistance in the hive is chewing holes in the warband. We're losing trained veterans. And what do I get to replace them with? Dirtbag raw recruits like you. Yeah. So here's a chance to impress me. You need to give us your best on every damn mission. You understand? I'll be watching you, Acolyte. Acolyte. What does your best look like? Täytyykö näitä Ogrinin kokoisia varusteita? Armoria avattiin. Greetings, operative. Eli mä ansaitsen rahaa ja sitten niillä saa Trust level 4, tarvitaan Ripperganiin. Tää on niinku nopeempi. Tää tekee silleen niinku enemmän jerkkua. Cleave damage, eli tällä niinku tehdään tämmöstä AOE-hyökkäyksiä. Makuasia. Versatile strike down. Epäilen, että on siis parempi kuin mitä mulla nyt on. Can I assist you further? Compare. Joo, okei. Okay. Siinä meni rahat. Kosmeettisia päivityksiä saa myöskin. Concluded. Goodbye. Miten mulla ei ole yhtään mitään vielä. Edes kypärää. Okei, tää on vähän parempi versio tosta edelleen. Mikä mä hommasin. Aseen olisi voinut vaihtaa. No, meni jo. Kokitaattori. Ei ole ihan niinku nykyaikaista tekniikkaa. Tämmönen Hive City on kyllä ihan loistava paikka niinku sijoittaa peli, koska täällä löytyy vaikka mitä. Ja nää on niinku tuhansia vuosia vanhoja. Niin siellä, sinne voi keksiä vaikka mitä tosiaan. Pönttö lähtee tehtävälle. Kuoleman keisarin puolesta. Tertium's got a problem with its water supply. Chiefly that it's no good for drinking. The trouble's confined to a single silo, for now. The heretics are pumping their poison in from there. You know the drill. Drive the demon off and hopefully that'll get the water clean enough to drink. Toivottavasti. Yeah.
John! Varistut menee tähän. That ain't a pleasing sound. Now that is why we keep an opening around. Hit your meds! Hosti on näköjään äärimmäisen ikävä. Awaiting rescue. Pystyykö olla pelastamaan? Okei. Okay. Ne vei mut vangiksi. Mä odottelin täällä, että tiimi pääsee tänne asti, niin pelastaa mut. Pääsen takaisin peliin. Tuolta ne tulee. Kesti kaaukseen ja nurkilen palveluksessani. No niin. Hop! Come on, don't try me! No, melkein saimme olla pelastettua, mutta ei vielä. Lots of ammo! Good time! Hold your position. Sniper, break them! Lähi tästä vaan se kuva tällä. Ai voi.
you. Next engagement, not as fancy footwork, just get stuck in. All this, nothing beats the feel of a man sliding between heretic ribs. Groggy, good shot. Brother's dead. Mä en tiedä, onko noin yhteisiä vai onko se oikeesti niin vahden meininki, että ensimmäinen saa. Se kestävä. That bomber!
kaikki tulee tästä. Se on lipas ja voi useamman kerran ampua, niin se kyllä kiinnostaa mua. Mastiilia tulee. There can be no surrender. There can be no peace amongst the stars. Ajattelin. Don't be afraid of the shears. I've a steady hand. I promise. My name's Carl, Oscar Carl. I specialize in new outlooks on life. Don't like your ears, your hair, your nose? I can fix that for a price. Make you the talk of the Morningstar. Your personality, though, there, you're on your own. Okay, tällä pystyy muuttamaan ulkonäköä, jos ei tykkää siitä. Lots of shady characters about. I exist to serve. Okei. Okay. Hetken aikaa täytyy pelata, että saa noita. Something died in here. Then again, it probably did. Wait till it doesn't have to get pumped through here. Hopefully you'll be gone by then. Only law left here are sights and a trigger. Waypoint set. Proceed to Ascender D16's location and enter dwelling levels. We ready for this? Sharpshooter!
did! Engines area HR 1866, D16. It is a shoddy. Big Newty! Newty! Thrawn! That's the Big Newty killed! Kyllä ei osaa vetää noista granaateista pinneen, se heittelee vaan granaattilaatikkoja näitä päin. Wait until I start really trying. Looks a lot. We need to stay on her good side, so that's what I'm doing. We've got a pox burster! Headhunting! Hey boss, ammo for you. Lagittaa, mutta engaging critical. I've got you now. Eliminating our target. Veteran, what
Watch your fire! Maybe stand clear. Oh, they found cover! You have arrived at your destination. Judicial Enforcement Station, TM8-707. Yeah. Other beat that enemy. Got a present for ya! Ai tuo jutun enää. Go through big portals to metal boxes. Target is with the metal boxes. Understand? Ammo! Ready in kill shot! I bet you're no stranger to these blocks, Explicator. Go on, spill. I lost plenty in this place. Others lost more. Some of them to me. Fair enough. Not my business, really. Varmaan Chalotti ja nää on veteraaneja nää kaks. Thank you.
factor field tai joku vasta. Mä hoitelen tän kapteeni. Recruit is 42 seconds late. Recruits have been executed for less. Uh-huh. This unit will request permission to do so. The recruit is expected to achieve competence in regard to technical apparatus. The recruit will learn how to maintain, repair, and modify such in order to perform their duties at the maximum level of efficiency. Failure to achieve said competence will most likely cause the recruit to die. Ogrynille. Tämä on rynnäkökivääri. Tämä lähdetään vastustajakohtiin.